No, voisiko nyt kaiketi sanoa näin, että taisteltiin se, mikä jaksettiin. Että on ihan päivän selvää, että tänään näkyy useasta pelaajasta se, että tässä on viimeinen viikko tullut samoille pelaajille täysiä minuutteja liikaa kuormaa. Ja kyllä se tänään vähän näkyy. Mutta vähän väsyneillä jaloilla tehtiin se, mikä voitiin. Tietysti vähän se harmittaa se, että HJK, kun on muutenkin hyvä joukkue, niin kyllä me vähän niin kuin itse jelpattiin niissä parissa maalissa, että kyllä siinä isot virheet tietysti kostautui. Että ekalla puolella muutenkin tuli yllättävän helppoja harhasyöttöjä meille siinä puolustuslinjan eessä yllättävän monta, että niitä nyt on tossa tullut muutama per peli, mutta ei niitä ole montaa tullut, mutta muutama paikan puolikas siinä nyt sitten meilläkin oli tietysti, mistä olisi voinut ehkä maalin tehdä, mutta kyllä nyt varmasti niin loppu lukemat nyt täysin oikeat, kun HJK on niin parempi joukko ollut, että ei siinä mitään. Että tässä on meikäläisen ajatukset enemmän tästä pelistä jo siirtymässä kohti keskiviikkoa. Mä en kyllä yhtään tiedä, että mistä mä raavin joukkoa meille Turkuun. Että Sinisalolla on takareisi. Takareisi taisi tuossa vähän sen mennä ja sitten siellä on Tykkysellä nilkkavammaa. Ja Mikko Hauhia, kenen piti pelata aloittaa tänään, niin kuumesairas. Konsta oli tänään myös flunssasena, mutta ei kuumetta, niin mies pelaamaan. Mutta että ei tää niinku pelaajiston kanssa, niin tällaiset Sinisalon loukkaantumiset johtuu vaan siitä, että kuorma on samalla pelaajilla ollut liian suuri. Että valitettavasti. Että paljon pelejä, liian paljon loukkaantumisia. Että koetaan jotenkin meillä Turkuun rapina. Hyvin kaksijakoinen peli niin kuin meidän kannalta sikäli, että eka puolen aika oli kohtalaisen hyvä ja Tomi on oikeas, kun sanoi, että varsinkin ekas maalis must niin kuin ehkä Lahden Veskari olisi voinut sen torjuakin, mutta siinä oli tuuria sitten, mutta toisaalta meillä oli sitten Mäksä yksin läpi ja Dempa oli yksin läpi, että siellä oli niin kuin useampia mahdollisuuksia ehkä saada lisää niitä maaleja. Musta syöttöpeli ok ja muuta, mutta toisella puolella sitten tyydyttiin oikeastaan siihen, että pelataan peli pois. Ja mekin tietysti mietitään jo, että torstaina on sitten meillä kapin välierää, että aika nopea tulee seuraava ottelu. Hyvä näin tällä kertaa. Joo, Sepu on musta yksi niitä pelaajia, joka niin kuin viime vuonna monesti mietti, että millainen pelaaja hän niin kuin kaiken kaikkiaan on ja miten hän pärjää tässä. Mutta tosiaan jälkeen viime vuonna tälle vuodelle siirtyminen, niin kaveri on kehittynyt tosi paljon. Ja liike, minkä hän sitten tekee tuolla kentällä, niin on tosi laaja-alainen. Ja vaihtoehdot niin kuin syötellä ja nähdä kenttään niin on myös aika hyvä, että onnistunut kausi tähän mennessä. Nautin, kun kysyit. Meinasin sanoa, että yksi pelaa pitää ottaa esiin, niin Sepulta mitään ei pois, mutta Ersvan Tseneli tosiaan, hei, yleensä kaikki tuntee laitalinkkinä ja muuta. Tekninen taso loistava ja näkemys hyvä. Ei aina meinaa niin puolustussuuntaan mennä, kun menee hyökkäyssuuntaan, mutta oikein hyvä esitys siinä, että hyvä, tuo meille sitä vaihtoehtoa, mitä tarvitaan siinä.